Moikka vaan, ja tervetuloa tämän tuoreen väärin podcastin jakson pariin. Tällä kertaa mulla on aivan upea ja mielenkiintoinen vieras, nimittäin astrologi Seppo Tanhua. Seppohan pitää yllä astro.fi-sivustoa, ja me otettiin Sepon kanssa puolentoista tunnin syväsukellus Astrologian maailmaan. Mitä on oikeastaan astrologia ja mitä nuo tähtikartat kertoo meistä ja tästä maailmasta, missä me eletään? Seppo teki mulle ystävällisesti pienen palveluksen ja hän avaa minun tähtikarttaa, joten puretaan sitten minunkin rakennepalasiksi tämän lähetyksen aikana. Ja katsotaan totta kai tätä vallitsevaa maailman aikaa myös. Mikä selittää tätä kulunutta kolmea vuotta ja mille tämä maailma näyttää astrologin silmin ja astrologian silmin tällä hetkellä? Olemmeko me matkalla kohti parempia aikoja vai jatkuuko nämä haastavat vuodet tästä eteenpäin myös? Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun kanavasta ja tästä Väärin podcastista, niin paina tälle videolle. Yläpeukkua, otat tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa ja jätä toki lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla herää tästä mun ja Seppo Tanhuan juttutuokiosta. Mutta pidemmittä puheitta sukelletaan astrologian mielenkiintoiseen maailmaan. Olkaa hyvä! Väärin ajattelija podcastin jakso 4 vieraana astrologi Seppo Tanhua. Moikka vaan katsojat ja tervetuloa tämän tuoreen Väärin ajattelija podcastin pariin. Ja tällä kertaa meillä onkin vieraana astrologi Seppo Tanhua. Tervetuloa Väärin ajattelija podcastiin, Seppo. Kiitos. Tämä on suuri kunnia, kunnia päästä tänne. <coughs> Et mä, sulla on ollut, sulla ollut upeita vieraita tähän asti ja sitten tapasin sun tuleviakin vieraita juuri eilen ja tiedän, että on, on niin aivan mahtavia jaksoja tulossa. Niinku ihan huippuja. Että hienoa, tosi ihana olla tässä. Tosi ihana, kun oot tässä. Ja Tämä oli niin jännä juttu, kun mulla on jollakin tavalla tämä koko podcastin startti on ollut silleen kauhean johdatuksellinen, että on tullut juuri oikeat vieraat oikeassa kohtaa ja sun nimi on pyörinyt mulla päässä puolitoista viikkoa ja mä sit laitoin Samuli Perälälle viestiä, että onko sulla Sepon yhteystieto, että mun pitäisi nyt varmaan ottaa Seppo vieraaksi ja lähdetään tutkimaan, että mitä on nousemassa tällä hetkellä. Muahan kiinnostaa totta kai astrologia ihan valtavan paljon. Ja tota, voisin tietenkin tähän ensi alkuun esittää kysymyksen, sama kysymys, minkä mä oon esittänyt kaikille vieraille, että jos sun pitäisi kertoa jotain itsestäsi, niin kuka on Seppo Tanhua? Joo, heititkin heti helpon kysymyksen. Ja siinä mielessä tärkeä kysymys justiin tässä vaiheessa, koska tällä hetkellä maailma muuttuu ja, ja niin kuin elämä ja energiat muuttuu niin voimakkaasti, että tuntuu siltä, että mä en oikein tunnista edes sitä mennyttä seppoa enää kunnolla, että kuka, kuka tässä oikein on. Ja, ja jos, jos miet, jotenkin miettii, niin tällä hetkellä tuntuu, että Mä olen itseltänikin niin hukassa, että kysymykseen on vaikea vastata. Ja haluan va vielä sen verran kertoa siitä, että hukassa oleminen niin on positiivinen tila. Jotain, jotain semmoista ainutlaatusta on tapahtumassa, jotain isoa niin kuin täällä ihan kokonaisuudessaan ihmiskunnassa. Ja tiedän, että myöskin omassa elämässä. Ja sinne mennään aina tämmöisen jonkinlaisen tyhjyyden kautta. Mulla oli tällainen kaveri, joka mut tutustutti astrologiaan, Voitto Harju tuolta Tampereelta, tämmöinen vähän niin kuin itämainen tietäjä kyllä Suomessa. Niin kun mä kirjoitin mun ensimmäisen kirjan, ja mulla oli se uunituore painos kädessä, ja mulla oli sen jälkeen semmoinen tunne, että, se, se, että niin kuin tuli semmoinen niin kuin täysin tyhjä olo, niin Vote sanoi, että mitä suurempi ja mitä pidempään tuo tyhjyys kestää, niin sitä, sitä mahtavampi uusi alku on tulossa. Ja, ja, silloin jo 30 vuotta sitten, niin mä otin sen niin tosissaan, että mulle tuli semmoinen tunne, että voi, kumpa tämä jatkuisi vielä vähän aikaa, niin tämä tyhjä olo toi on kauhean tunnistettava. Mä tietysti en haluaisi mitään niin kuin spoilata, kun ruvetaan katsoa kaikkia karttoja, mutta tuota, mä oon ollut tuossa tyhjässä olossa melkein semmoisen sietämättömän 15 kuukautta, joka on semmoinen, se on ollut todella kasvattavaa aikaa, mutta mun täytyy vähän vastata samalla tavalla, että mun on tosi vaikea sanoa, että kuka mä oon tai jos multa kysytään, että mitä mä teen vaikka ammatikseni, mitkä on tämmöisiä hirveän, niin sanotaan, että maanläheisiä kysymyksiä, niin kyllä mun täytyy sanoa, että mä en välttämättä tunnista enää sitä Anttia, joka oli vielä vaikka puolitoista vuotta sitten. Eli nimenomaan sen tyhjyyden kautta on tapahtunut joku semmoinen valtavan iso transformaatio. Mä voisin kysyä Joo. sulta totta kai, että niin, missä kohtaa sulla tuli astrologia elämään. Ja ootko aina ollut semmoinen henkisen polun kulkija vai onko nämä asiat löytänyt sut jossakin tietyssä elämänvaiheessa? Joo, no mä vastaan tuohon viimeiseen kysymykseen ensiksi, että mä olin varmasti joku 18-20 jotain sitä, sitä luokkaa, kun Mä löysin ensimmäiseksi ihan Tapio Kaitaharjun kirjoittamat kirjat niin kuin parantajista ja tällaista auttajista ja hengen, hengen tieteistä. Ja sitten Deenikenin kirjat sen jälkeen, Raunilena Luukasen. Ja ne oli niin kuin sellaiset, jotka silloin ihan silloin nuoruuden vuosina niin iski tosi kovaa. Mutta sitten, sitten äh, pääsin niin, vakuutusyhtiölle töihin ja työ vei mennessään sitten kymmeneksi vuodeksi, kunnes sitten vuonna 88, 89, niihin aikoihin niin törmäsin juurikin tähän samaiseen har, voittoharjuun, joka auttoi mua akupunktiolla, eli sai mun niskat kuntoon, kun mä ajoin paljon töissä ja treenasin kovaa. Ja sitten tämmöisen akupunktiohoidossa, kun olin siinä neuloja täynnä, niin hän näytti mulle taitsi video. Mä katselin sitä ja innostuin sitten vähän siitä, että toihan on aika hieno juttu ja lähdin taitsiin kursseille, jota se voi vuote Ja siellä sitten tällaisen taitsi kurssin yhteydessä, niin hän kysyi, että milloin sä oot Seppo syntynyt? Ja mä sitten kerroin oman syntymäaikani ja hän otti semmoisen paksun efemeridikirjan ja katseli sieltä yhtä riviä ja kertoi muutamia totuuksia. Musta varmaan se hänen tarina kesti semmoisen ehkä 10 tai 15 minuuttia. Mutta siinä hän kertoi niin tärkeistä asioista, että mä olin aikaa romuna silloin. Oli hyvä aika tehdä se. Mulla, mä olin hukassa oman elämäni kanssa silloinkin. Ja se oli niin avartava, se oli niin lohdullinen, se hänen tarina, se mitä hän sieltä löysi. Mä jotenkin hetkessä ymmärsin itseäni niin paljon paremmin. Ja mä sanoin, siellä oli viisi muuta taitsi-kurssilaista paikalla. Mä sanoin siinä kaikkien kuulen, että minusta tulee astrologi. Ja en tuntenut siinä vaiheessa edes horoskooppimerkkejä, enkä niin planeetoista puhumattakaan, mutta joku iski. Mä menin hänen luokseen, lainasin kolme ensimmäistä astrologiakirjaani kirjaani häneltä. Ja mulla meni puoli vuotta, että mä opin piirtämään ton hemmetin kartan. Mutta mä opettelin tosiaan horoskooppimerkit ja planeetat haukion kalasysteemillä. Eli ihan opettelin ne ulkoa. Ja mulla oli vaan oli sellainen valtava sisäinen vimma tutustua siihen. Ja kyllä se, se sitten vei mennessään. Kuulostaa jotenkin ihan älyttömän hienolle se jollakin tavalla niin kuin julistit sen oman kohtalon tai kirjoitit sen niin kuin sanojen voimalla siinä. Ja, Joo. Ja mä oon paljon puhunut tuosta sanojen voimasta omilla videoilla ja luennoilla, että meidän ihmisten pitäisi uskaltaa julistaa asioita, koska sillä on uskomaton voima niillä sanoilla, kun me asetetaan se intentio tänne maailmaan. Tuntuu olevan. Tuota, toki mä voisin kysyä nyt tuosta sun erityisosaamisesta, eli astrologiasta. Voi olla, että tätäkin lähetystä katselee sellaisia ihmisiä, joille astrologia voi olla hyvin vieras, tai se käsitys astrologiasta voi olla tosi pintapuolinen. Tämä ei ole helppo kysymys, mutta tuota, jos sun pitäisi kertoa ihmiselle, joka ei ole kuullut yhtään mitään astrologiasta, että mitä se on niin kuin silleen pähkinän kuoressa? Joo, tämä on, on hyvä kysymys. Ja mulla on siihen hämäävä vastaus, jonka mä, jonka mä itse sain, kun mä aikanaan astrologiaa opiskelin ja menin tällaiselta vanhalta hyvin tunnetulta astrologilta kysymään niin neuvoa siihen, kun mä olin jo opiskellut nämä merkit ja planeetat ja kaikki niin. Menin häneltä kysy, niin kysymään, että, että mitäs, miten, mis, mitä tämä oikein on, koska mä ajattelin, että siihen on olemassa joku mystinen vastaus. Niin hän hän sanoi hyvin ytimekkäästi, että astrologia on vähän niin kuin musiikkia, että se on rytmien seuraamista. Että elämä kulkee tietyissä rytmeissä ja nämä planeettarytmit on yksi osa meidän rytmiikkaa. Ja siitä on kysymys, että nämä rytmit toistuu säännönmukaisesti ihmisten elämässä. Oli sitä karttaa siinä tai ei, niin ne rytmit toistuu. Ja astrologinen kartta antaa vain mahdollisuuden seurata niitä rytmejä, jotka näkyy tuolla meidän niin taivaalla planeettojen muodossa. Joo, siis to, todella, niin. todella mielenkiintoinen aihealue ja se, se on varmasti, kun se on joillekin ihmisille se ajatus siitä, että nimenomaan planeetat määrittää asioita ja että niistä voidaan määrittää se energia, mikä on meneillään, niin se voi olla äk äkkiseltään semmoinen aika haastava ajatus ottaa vastaan, mutta kun tässä itsekin on näihin asioihin tutustunut melkein parikymmentä vuotta, niin on se, mun täytyy sanoa, että kyllä niin kuin jotkut asiat on hämmästyttänyt mua aivan todella paljon, koska ihan henkilökohtaisella tasolla ja sitten niin kuin myös maailman tapahtumien tasolla, että miten näin selkeästi pystytään niin kuin tietämään vaikka, että mihin tämä suunta on menossa tai mikä se kuljettu polku on ollut. Joo, se on, se on edelleen mulle itselle myöskin hyvin hämmästyttävää, että mä, mä hämmästyn uudelleen ja uudelleen siitä osuvuudesta ja siitä ajan osuvuudesta, joka, joka tuolta heijastuu ja näkyy tuolta kartoilta. Se on joina, jollain hetkellä niin sellan, sellaista tyrmistyttävää ja antaa kuitenkin koko ajan uutta uskoa siihen, kun mä, kun mä katson ihan mitä tahansa karttaa, niin mulla ei ole epäilystä siitä, etteikö tämä pidä paikkaansa, vaikka se sille kuulijalle tuntuisi kuinka oudolta. Niin mulla ei ole siinä niin kuin, minkäänlaista epäilyksen häivää. Että se, se, mitä se kartta mulle kertoo, on, on, totuus. Se on totuus, jonka mä näen kartasta ja sitten myöskin ihmisestä. Että se pelkästään kartan perusteella mä en halua tehdä edes mitään tulkintaa, niin kuin sellaista, joka, joka niin kuin olisi jollekin suunnattu henkilökohtaisesti. Kyllähän onhan mä tehnyt tulkintoja hallitsijoiden kartas, kartoista ja Ruotsin kuninkaallisille ihan henkoht muun muassa Karle Kustalle ja Silvialle, <tämmönen> niin onhan mä niitä tehnyt ilman, että mä oon heitä, että he on ollut mun kanssa kasvotusten siinä vaiheessa. Mutta silloin kun mä teen jollekin esimerkiksi niin kuin tänään ehkä katsellaan vähän sun karttaa, niin se on, se on pakko myöntää, että valtavan suuri vaikutus on sillä myöskin, kuka sitä on ottamassa vastaan ja minkälainen energia siinä syntyy. Ja kun mä teen, kun mä teen tulkintoja, niin mä aina mä kuulen ja, ja aistin, jos joku sitä tulkintaa tehdessä vaikka näin virtuaalisesti, Tekee samaan aikaan muistiinpanoja, niin mun tiedonvirta loppuu siihen. Mun on pakko sanoa, että nyt paperi ja kynät pois ja sitten tuu tähän mun kanssa, että muuten tästä ei tuu mitään. Joo, siitä jo on pelkoa tällä kertaa mun kanssa, että mä oon ihan täysin tässä läsnä ja lupaan olla. Ja tosissaan, niin kuin Seppo tuossa sanokin, niin kurkataan tuonne niin mun karttaa myös tässä tämän lähetyksen aikana. Ja sitten ehkä niin kuin puhutaan myös hieman näistä maailman tapahtumista ja näistä suurista sykleistä myös, mitä tällä maailmassa on ollut meneillään viime vuosina. Tuosta mä voisin toki sulta vielä kysyä, että teeksä enimmäkseen niin kuin henkilökohtaisia karttoja ihmisille vai teeksä niin kuin tulkintoja myös niin kuin suuremmista tällaisista maailmanlaajuisista sykleistä? Joo, kyllä mä teen, teen ihan maailmanlaajuisista sykleistä, että Mulla on tuolla ää, pi, Pirkanmaan sanomat tai tällainen tä, tä, tamperelainen lehtitalo, jo, joka on tilannut multa jo varmaan viiden, niin kuin 15 vuoden ajan niin kuin selvitystä ihan maailman tilanteesta, Suomen kartoista ja niin edelleen. Ja sitten myöskin kokoomusministereistä on tilattu ihan sen äänen kannattajan toimesta, niin tulkinnat. Et kyllä, mä teen, teen sellaisia laajempia juttuja, mutta enimmäkseen tänne omalle kanavalle, maailman ja sitten näistä, näistä mukana olevista valtioista ja valtion päämiehistä. ja et Sellaista myöskin teen. Joo, ja laitetaan ehdottomasti katsojille myös linkiksi sitten kaikki Sepon kanavat tuonne tämän videon kuvauskenttään. No tostahan mun nyt pitää kysyä vielä, kun tuota, sanoit noista lehtiasioista, niin monille hän astrologia on tuttu ehkä tuollaisten myös päivittäishoroskooppien kautta. Onko sulla tähän niin kun, minkälainen ajatus? Onko se viihdettä? Pystyykö jotain ylimalkaista horoskooppia vaikka antamaan viikolle tai yhdelle päivälle niin kuin vaikka jollekin tietylle horoskooppimerkille. Onko se astrologia vai onko se enemmän sellaista joukkojen viihdettä? Mä sanoisin, että se on astrologista viihdettä. Ja siellä, on, siellä vaan on se totuus mukana, että nämä, kun mä teen tulkintaa niin kuin päivittäisiä tulkintoja. Mulla on tuolla omalla, omilla sivuilla viikkovillitys, jossa on semmoinen tietyllä tavalla päivän viisaus jokaiselle päivälle, sen päivän perusidea. Ja sitten myöskin siellä on mainittuna, että mitä se kuvio, <coughs> anteeksi, että mitä se vaikuttaa tietyille Et Siinä on niin kuin sitä samasta kuviosta 12 variaatio riippuen siitä, että missä kulminaatiossa se on siihen kyseiseen merkkiin. Ja kun mä oon sitten katsellut näitä viikkolehtiä, joissa on viikko- tai kuukausihoroskooppeja, niin niissä on osuvuutta. Et tällä hetkellä tuntuu siltä, että se on semmoinen kunnia-asia näille tälle lehdistölle tai viikkolehdille, niin ottaa ne tulkinnat ihan oikeilta astrologeilta. Niissä on, niissä, on, ihan ideaa ja niitäkin kannattaa lukea, mutta verrattuna sitten siihen, että katsotaan henkilökohtaista karttaa, niin se on etä etäisyys ja ero on valtava, <laughs> tietysti. Ihan varmasti. Ja tuota, henkilökohtaisista kartoista puheen ollen, niin pitäisikö meidän silleen varovaisesti kurkata sinne mun karttaan, M mitä siellä näkyy. Mä tosiaan eilen kävin lyhyen puhelun Sepon kanssa, kerrotaan, katselijoille ja kuuntelijoille. Ja annoin tarkan syntymäaikani, eli kelloaika ja päivä ja paikka. Ja mulla ei ole mitään tietoa, mitä Seppo aikoo mulle kertoa, joten jännityksellä odotan, mitä kartta mulle näyttää. Joo, tämä on ihan mahtavaa. Niin kun tuossa tuo karttakuva on olemassa, niin siitä pystyy nyt näkemään tuommoisen kuun symbolin ihan ensimmäiseksi. Se on tuossa sun nousumerkillä. Sulla nouseva merkki on rapu, ja nousevaa merkkiä hallitseva taivaan kappale on kuu. Ja sulla on nouseva merkki kuu ravussa, ja sitten ne tosiaan tekee myöskin yhtymää siellä. Et rapu itsessään pelaa tunteella. Niin nousu, nousu rapu katsoo asioita ja elämää, tilanteita niin kuin skannaamalla. Että minkälainen tunne tulee jostakin asiasta tai ihmisestä. Ja, ja se on se ratkaiseva pointti, jonka perusteella niin ratkaisut vaan tulee tehdä. Ja sitä vahvistaa to, tietysti todella paljon tuo kuu. Kuu sitten tuossa sun askendentilla, niin se vielä lisää niin sun läsnäoloa aina niissä tilanteissa ja nimenomaan siinä sen sydämen äänen kuuntelemista ja sen merkitystä. Ja, e, tässä on aina semmoinen pieni problematiikka, että se, kun se on se skannaus päällä, niin se oma sydän tunnistaa jotain paljon syvemmältä kuin mitä sillä hetkellä niin kuin näkyy muille ihmisille tai myöskään itselle. Ei näy, mutta tuntuu. Ja se saa se ikään kuin laittaa vastaamaan joihinkin asioihin ja joihinkin kysymyksiin kyllä, vaikka kaikki merkit, joita niin kuin seurataan, niin viittaista älä nyt niin <laughs> vastaat tuohon kyllä. Mutta mut se tunne on aina oikeassa. Ja sä, sä olet tällainen tunteella ja sydämellä eläjä. Ehdottomasti tuo erittäin voimakas, voimakas vaikuttaa tuossa kartalla kauhean tutulle kuulostaa ja voin tosiaan katsojille ja kuuntelijoille sanoa, että mähän on siis skorpioni niin kuin tuolta päämerkiltäni ja muistinkin, että mulla on tuo kuu ravussa ja hyvin tunnistettava kyllä, olen voimakkaasti tunteellinen ihminen ja äh, Tunnistan tuon sydämen viisauden, mikä on, se on hyvin mielenkiintoinen, koska välillä tuntuu, että se sydän tietää asioita jotenkin jopa tämän ajan ulkopuolelta. Eli mulla voi olla hyvin syvä tunne, vaikka mihin joku ihmiskohtaaminen on menossa, vaikka sanotaan, että mä oon ihmissuhteessa, niin hyvinkin alkuvaiheessa mä voin aistia jotain, mitä mä en välttämättä ymmärrä, kun mä katson vaikka kolme-neljä vuotta sitten taaksepäin myöhemmin, niin mä ymmärrän, että se mun intuitiivinen sydämen aistimus oli ihan oikea. Ja sitä mä oon tässä niin kuin 40 jälkeen oppinut jo kuuntelemaan, että vaikka mä en sitä ymmärrä, enkä pysty sitä mitenkään älyllisesti perusteleen, niin se on mulla semmoinen kompassi, joka ohjaa täällä elämässä eteenpäin. Joo. <coughs> tässä sulla on kyllä sul on tosi, tosi vahvat kompassit sitten muutenkin. Että tässä mä oon piirtänyt tuohon tuollaisen vihreällä tuollaisen kolmion. Se on kultainen kolmio kartalla. Ja sun, sun, kohdalla niin se kultainen kolmio muodostuu Neptunuksesta. Ja sitten tuolla ylhäällä oinaassa on pallasateen ja leijonassa, eli kaikki on tuli tulimerkeissä, niin leijonassa on sitten vesta, joka on siis pallasateinen, on viisauden jumalatar. Se on, kuvaa korkeampaa tietoisuutta. Ja Vesta symbolisesti kuvaa omistautumista rakkauden työlle. Se on semmoinen se jumalatar-hahmo, joka kantaa tässä käsiensä välissä niin kuin elämän liekkiä. Eli niin valon kantajan symboli. Ja Neptunus sitten on kuvaa just herkkyyttä, alitajuntaa ja siitä, että kuinka vahvasti nämä tekijät on niin kuin alitajunnan kautta yhteydessä keskenään. Eli ne on, ne on erittäin hyvässä kulmassa ja balanssissa. Ja sitten se, mikä tästä tekee kaikkein merkittävimmän, niin on, kun tuolla, tuolla kartan yläosassa on pallasateen, niin sen alapuolella punaisella viivalla yhdistettynä niin on sitten Pluto, elämän ja kuoleman planeetta. Ja silloin tämä Pluton ja Pallasateen oppositio kuvaa niin tietoon syvää tietoon vihkimistä. Et sun on niin vihitty siihen korkeampaan tietoisuuteen, ja tämä oppositio merkitsee sitä, että sun on. Niin kuin oman terveyden, oman elämän uhalla välitettävä sitä tietoa, minkä sä tiedät oikeeksi, ja sellaista tietoa, joka tosiaan konkreettisesti transformo transformoi ja muuttaa tätä maailmaa. Ja tulee, tästähän näkyy sitten, siinä on tämmöinen leijakuvio ja Pluto on sen kärkenä, ja siitä niin kuin tulee, syntyy niin kuin se, tuntuma tai tunnelmaa, että sä ihan oikeesti joudut haastamaan itseesi, kun sä teet, teet näitä ohjelmia ja täytät, täytät niin kuin sun paikkaa tässä elämässä. Koskettaa jotenkin tosi syvälle, kun sanot noita sanoja, koska ähm, tunnistan kaiken. Tunnistan tosi, tosi voimakkaasti ja mä oon välillä heittänyt siitä omilla luennoillani vitsiä, että Mä oon tämmöinen täysverinen henkisen tien kulkija ja jollakin tavalla ehkä jo jossain niin kuin melkein lapsuudessa vihkiytynyt siihen omaan polkuun, mutta mä oon näytellyt semmoista normaali-ihmistä elämässäni hyvin pitkään sen takia, että ympäristö ei niin kuin, hylkäisi mua. Mm -hmm. Eli niin kuin, niin kuin niin monet ihmiset, niin tavallaan kulkenut sitä henkistä polkua, mutta pitänyt sen henkisen polun vähän niin kuin itsellään kaikki nämä vuodet. Ja jotenkin nämä viime vuodet tässä on temmannut, mutta niin on ollut jotenkin pakko lähteä astumaan siihen omaan tehtävään. Ja kyllä se on, niin kuin sanoit tuossa, niin joka kerta mua niin kuin jännittää. Ja joka kerta sitä mie miettii, että onko mulla sitä tietoa, onko mulla sitä ymmärrystä, että mä oon myös niin kuin kriittinen itseäni kohtaan, tai ehkä tätä niin kuin ihmismieltä kohtaan, mutta mulla on semmoinen, Mä oon puhunut monesti semmoista niinku pyhästä intuitiivisesta ohjauksesta. Mä oon käyttänyt semmoisia sanoja. Niin Se tulee niin monella eri tavalla, että se on sitä niinku sydämen tietoutta. Se on unia. Se on semmoinen ymmärrys, että mä vaan tiedän, miten joku asia on. Ja mä en kaipaa siihen niinku tavallaan lisää selvitystä, kun se on mulle niin selvä, että asia on jollakin tietyllä tavalla. Ja yleensä jos sinne ei ole mikään niin kuin ihmismieli tullut väliin, niin kyllä se niin kuin melko sataprosenttisesti on oikea sitten se tuntuma tai tunne, minkä mä saan. Joo. On, tässä on, vielä sellainenkin, sellainenkin, merkittävä juttu, että sulla on, näkyy myöskin tuolla ylä, yläpuolella kartassa niin pienellä punaisella viivalla alleviivattuna kiiron. Se on haavoittunut parantaja, astrologisella kartalla. Sen alapuolella on Merkurius, ne on ihan tarkasti asteelleen, tarkasti oppositiossa keskenään, ja toi taas, se niin kuin kuvaa sitä, niin kiirron on parantaja, ja se, että mihin se tekee noita aspekteja, niin se liittää sen, sen osaksi sitä parantajan tehtävää, ja sulla se on sen tiedon välittäminen, eli Merkurius on se, joka välittää tietoa taivaan ja manalan välillä. <tii> että Se, se on niin kuin mahdollisimman pu, puhdasta tietoa ja sitten sulla on myöskin, se sun motiivi on välittää parantavaa tietoa ja sitä, sä et pysty väistämään sitä millään. Että se on, se on niin kuin pakko tehdä, sä oot niin sitoutunut siihen ja sä et voi muuta puhua kun sitä sun sisäistä totuutta, vaikka se, vaikka se tekisi sun elämästä kuinka vaikeaa. Kyllä. <laughs> näin, näin on. Että, ö, mä mä oon ollut vähän semmoinen jästipäinen oppia, että on on kyllä viety niin äärimmilleen tuon asian kanssa. Eli e, mä oon vajennut niin pitkään, että minusta on tuntunut, että mä räjähdän. Ja niin kuin monet ihmiset. Mä, mä luulen, että se semmoiseen oikeaan niin kuin sielutehtävään tai elämäntehtävään astuminen, niin se voi olla hyvin haastavaakin ja sitä haluaa vitkutella, sitä päätöstä myös. Niin mä huomasin, että mitä enemmän rupesi vuosia kulumaan, niin sitä pakottavammaksi se rupesi käymään tuolla sisällä. Ja samaten mulla on ollut semmoinen olo, että jollakin tavalla mä oon täällä palvelemassa. Ja se, että mä voin niin kuin valita sen välillä, että palvelenko mä itseäni vai palvelenko mä tätä kollektiivia. Ja se on niin kuin jotenkin viimeisen kymmenen vuoden aikana edennyt siitä, että et semmoinen itsekkyys tai ego, se on vähentynyt. Ja sitten se, niin kuin se palvelemisen tarve ja se tiedon välittämisen tarve, niin se on noussut tosi voimakkaana mulla. Joo. Ja tästä niin kuin näkee sen, että toihan on tuossa ihan ravun lopussa on toi nouseva ja kuu ja se Plutohan on oppositio sinne viimeiset kaksi vuotta, että se kaksi edellistä vuotta on ollut sun transformaatioaikaa tosi tosi tiukasti ja etenkin toi viime vuosi, 22 vuosi kun Pluto on ollut. Tarkasti siellä Deskendantilla, siellä Ihmissuuden akselin kohdalla, niin se on, se on näyttänyt sulle. Ja ihan äärimmäisen isoja totuuksia siitä, että mikä, mitä voisi ajatella sillä, että mitä se rakkaus oikein on. Että on, on käyty myöskin sen, se sektori niin tiukasti läpi ja totta kai se myöskin se oma persoonallisuus, että mitä sun nyt sitten oikein kuuluu tehdä. Niitä on ollut sut on nyt kerta kaikkiaan sisältä käsin poltettu viimeisen kahden vuoden aikana niin kuin vihitty siihen kaikkein aidoimpaan persoonallisuuteen ja tämän tapaisen vihkimyksen se Pluto suorittaa sitten 250 vuoden välein, eli ei nyt ihan kovin montaa kertaa elämän aikana. wow. Joo, siis kyllä me, me ei olla, siis tosiaan Sepon kanssa me ei olla näistä asioista oikeastaan juteltu niin kuin mitään etukäteen. Että eilen vaihdettiin muutama sana ja mä en tiedä sanoinko mä sulle sitä, että kyllä musta tuntuu, että vuosi 2022 oli niin kuin jollakin tavalla niin kuin repivin vuosi elämässä. Vaikka mä oon niin käynyt monenlaista matkaa ja saattohoitanut oman isän ja mummuni ja käynyt monenlaista surutyötä ja Muuta läpi elämässä, mutta jotenkin tuo 2-2 tuntui sille, että kaikki elämässä revittiin auki. Kaikelta hävis pohja. Työelämä, se vanha minuus, kun mä olin ollut näyttelijä siihen saakka, mä ihan vapaaehtoisesti jätin sen taakseni. Mulla ei ollut sitä, niin kuin, sitä identiteettiä. Taloudellisesti oli haastavaa, rakkauselämässä oli haastavaa, ihmissuhteet meni uusiksi et musta tuntui sille, että mä oon joskus käyttänyt tämmöistä vertauskuvaa, että ihan niin kuin mä hyppäisin liikkuvasta junasta. Ja meen vaan, kierin sitä mäkeä alas ja koko ajan ajattelen vaan päässäni, että älä anna mun kuolla, älä anna mun kuolla, että An anna mun selvitä tästä elossa. Ja se tuntuu, että se mäki ei lopu koskaan. Että et, et tuo oli kyllä niin kuin, tuo oli niin hurja. Musta tuntui, että kävi jonkun semmoisen pienen kuoleman läpi. Niin kuin tämän Hyvä. elämän sisällä ja se jotenkin se kulminoitu tuossa viime syksynä ja sen jälkeen on lähtenyt tulemaan näitä asioita, kuten vaikka tämä mun YouTube-kanava ja tämä podcast ja muuta, että vietiin jotenkin niin ääripisteeseen noiden asioiden kanssa, että sen oli pakko synnyttää jotain uutta, koska mitään sitä vanhaa turvaverkkoa ei enää ollut olemassa. Hmm. Joo, se, se tarkoituskin oli, oli, sellainen, sen oli tarkoitus purkaa sulta kaikki niin vanhat rajoitukset pois ja jos katsoo, että mitä, mitä on tulossa tilalle, niin nyt tänä vuonna sulla on Jupiter ja Venus yhtymä, tai Venus on neitsyessä taas löytyy tota ala, alapuolelta karttaa tuon vihreiden viivojen välistä Jupiteria. Venus ja Saturnus, näitä kaikki kolme merkkiä siellä näkyvillä, niin äh, se mihin, mihin, nyt sitten oot tullut, kun Pluto seilaa kauriin ja vesimiehen rajamaastossa, niin se samalla se tekee kolmiousun syntymäkartan Veenukselle. Veenus liittyy, liittyy tosi voimakkaasti rakkauselämään ja ihmissuhteisiin, vaikka se samalla kuvaa myöskin omaa arvomaailmaa, sitä omaa sydämen maailmaa, sydämen ääntä. Niin nyt to, tolla, tosiaan tuossa kartan oikeassa laidassa sitten, niin siellä on näkyvillä toi Pluton. Mä, mä, no joo, se ei näy sinne, sinne tosiaan näkään nämä mun piirustukset, mutta siellä kumminkin on Pluto kolmiossa Veenukseen, koko tämän vuoden ja, ja se, on, se on sellainen, sellainen elementti, joka niin kuin synnyttää ja luo kokonaan uuden, uuden semmoisen sydämen lämmön ja sydämen rakkauden ja se, tämän, tämän jakson aikana sä tuut löytämään itsestäsi kaikkein semmoisen aidoimman värähtelyn ja sen aiemman sydämen äänen ja se, se niin leviää sun ympärille ja sitten silloin, siitä niin kuin syntyy sellainen affiniteetti, sellainen energia, jonka, jon, jon, joka niin kuin aiheuttaa sen, että ne, niin kuin sun näköiset ja sun oloset ihmiset tulee niin kuin sun luo. Että sulla, sulla on, sellainen magneetti, joka vetää, vetää sitten sellaisen sun värähtelyn mukaisia ihmisiä sun elämään ja tämä voi, on mahdollisesti ihmissuhteiden kannalta sellainen luksusvuosi <laughs> ja semmoinen se kuuluukin siihen, että uskalla ottaa vastaan äärimmäisen rohkeasti ilman turhaa kontrollia tai ilman minkälaista moralisointia, niin ota vastaan, että kuuluu ottaa vastaan se, mitä se elämä on tarjoamassa. Tämä on hyvin intiimi juttu. Ja sitten toinen, toinen seikka, minkä toi on sitten avannut, mitä se on avannut samaan aikaan, mielenkiintoista kyllä, niin täällä näkyy myöskin Uranus tekee yhtymää Kiironille ja Oppostioon Merkuriukselle. Jos muistat, mitä puhuin tästä parantajasta ja siitä, että se sun tehtävänä on välittää sitä parantavaa tietoa, niin samaan aikaan, kun sä oot käynyt tätä syvää transformaatioa, niin sä saanu saanut samanaikaisesti koko ajan tuntumaa siihen, että mikä se sun parantajan, Samaa auttajan tehtävä täällä oikein on, että Uranus tekee tällaisen, tällaisen uuden oivallusten aallon niin kerran 84 vuodessa aina niin kuin tietyille kartan tekijöille. Ja nyt se, se niin kuin luo tämmöisen irrottautumisen vanhoista rajoituksista ja on luonut, se on niin kuin rakentanut sitä sen viime vuoden ajan, mutta vielä tämän kevään. Niin kuin siitä nyt sut niin, kuin niin täysin uusille urille tämän oman pa parantajatehtävän kanssa. Ja, ja siellä sä oot. Ja mä nyt jatkan vielä, koska... Anna mennä. On... Mä kommentoin <laughs> sitten vaikka loppuun. Joo. Mä, mä oon ihan, ihan fiiliksissä täällä. <laughs> Joo, sitten tosiaan täällä pikkusen alempana niin siellä sitten näkyy, Saturnus, joka tekee yhtymää tuolle keskitaivaan merkille ja tämä on, liittyy sun elämän tehtävään, missioon, elämän tarkoitukseen ja sen löytymiseen. Ja ootas nyt tuossa ensimmäinen mielenkiintoista. Ensimmäinen Saturnuksen yhtymä tuonne MClle tapahtuu 17.4. Sen näkee tuosta listasta. Jos sitä vilkasee. Toinen, toinen on 21. kuudetta ja kolmas on sitten 12.1.24. Eli kolme ohitusta satunus tekee sun uran ja ammatin, sun mission pisteeseen. Ja siitä, se tavallaan sulla on nyt edessä niin kuin semmoinen oman valtauksen naulaaminen tai kiinni lyöminen tämän seuraavan loppuvuoden aikana, että on aika määrittää, että mikä se sun juttu oikein on, mikä se sun tehtävä täällä on ja sille on, on syntymässä tosi vahvat konkreettiset raamit, siitä käynnistyy uusi 29 vuoden mittainen jakso sen sun mission toteuttamisessa ja kaikille tälle wow. sä oot tehnyt, luonut niin pohjaa sen nyt noiden edellisten kahden vuoden aikana saatte tilaa sille, että sitten siellä on riittävästi tyhjää, että voit tavallaan kuin uskaltautua tällaiselle, tällaiselle niin kuin uudelle, tietyllä tavalla niin kuin uudelle alustalle. Ja tämä on tietysti alkusoittoo, tämä podcasti juttu mutta se, se, mitä sieltä sitten todella syntyy, niin se selviää vasta tulevien kuukausien aikana ja se mitä, miten, mitä astrologia haluaa sanoa, niin se haluaa sanoa vain sen, että kannattaa olla hyvin luottavainen ja rohkea toimintaan, koska se Saturnus samalla kun se tekee yhtymää keskitaivaalle, niin se on kolmiossa sun syntymäkartan aurinkoon, että sulla on, on samaan aikaan niin se kyky hyvin selkeästi luoda järjestystä niille asioille. Että et tämä on oot, niinku, kosmisen rytmin mukaisesti hyvissä käsissä. Ihan mahtava kuulla. Kyllä tosi pysäyttävää kuulla tuota tulkintaa. Mä, mä oon aika sanaton se tässä hetkessä siis. Ö, ollaan kotiinpaluu luentoja tehty tuossa... Samuli Perälän ja Sami Nuoran kanssa, ja mä oon vähän heittänyt vitsiäkin siitä, että mä oon niin päässyt kaikesta elämässäni eroon, että tässä sitä tyhjää tilaa on tullut, että kaikki mennyt uusiksi, niin ihmissuhteet, työkuviot, ystävyyssuhteet, niin kun, että myös semmoinen identiteetittömyyden piste kävi tuossa, että tavallaan kaikki se vanha rakenne, niin se on niin kun, hävinnyt. Ja jollakin tavalla mulla on ollut semmoinen ö, sisäsyntyinen ymmärrys, että tämä on mulle niin kuin mestarivuosi, tämä 2023. Ja mä oon puhunut siitä omilla videoilla, että voitte takautuvasti katsoa niitä. Niin mä, mä oon puhunut siitä ja mä oon tuntenut, että se on myös monille muille ihmisille voi olla semmoinen niin oikeasti siihen omaan elämäntehtävään ja siihen omaan sielutehtävään astumisen vuosi tää mutta mä oon tuntenut sen omalla kohdalla tosi voimakkaana, että nyt tulee iso muutos. Ja niin kuin sanoit, että on määrätietoinen ja on semmoista kykyä järjestellä, niin sitä on vähän liikaakin. Et mä hu huomaan, että muussa on myös semmoinen tulielementti, joka välillä saattaa polttaa mua itseäni. Että kun mä jotain päätän tehdä, niin totta kai mä sen manifestaation ja ajatuksen lähetän, mutta sit mä teen vielä pirusti töitä siihen päälle. Ihan samalla tavalla kuin mä oon tehnyt tämän kanavan ja podcastin kanssa, että ei mulle mikään täällä elämässä ole itsestään tipahtanut tähän saakka. Ja sitäkin mä yritän opetella, että mä en, mun ei tarvis kannatella tätä maailmaa ja tehdä mm. niin, kuin niin, hirveänä töitä aina kaiken eteen, että tuo oli tosi tärkeä viesti, toi vastaanottaminen, ja sitä mä oon Joo. harjoittelemassa. Ja... Ihana kuulla, että siellä on lämpöä ja rakkautta, koska sitä kaipaa oikeasti tämmöisen parin aika raskaan vuoden jälkeen. Kyllä. Joo, ja toi on toi Vesta, joka on tuossa sun kultaisella kolmiolla, niin sen viesti on tosi selkeä. Se on, sen viesti, viesti niin semmoinen haaste on se, että Jotta sä voit toimia sen valon kantajana ja valon jakajana, niin sun tulee vaan koko ajan opetella ottamaan vastaan sitä valoa. Valo elämän valoisuutta ja sitä elämän iloa ja, ja niitä elämän nautintoja niin ihan konkreettisesti ja fyysisesti. Niitä elämän nautintoja, joita elämä kuitenkin päivittäin tarjoaa. Ja sen kanssa joutuu tekemään töitä, koska se... Isoin haaste tämmöisen valonkantajan elämässä on se, että et näkee ja kokee niin kuin ihan läheisissä ihmisissä, ystävissä, kokee sen niin kuin tavallaan tarpeen sille valoenergialle, niin kuin sanotaan, että sun energialle. Ja sitten siitä, siitä syntyykin sitten suorittamista sellaista, että menee, menee jonnekin siksi, että on tavallaan niin se kun niin merkittävä, <laughs> merkittävä, kun sen kokee täällä sydämessä ja tunnistaa, että jota, itsessä on jotain sellaista, joka ylläpitää toisen ihmisen ja toisten ihmisten elämää. Pitää, ylläpitää sitä energiaa, energiakenttää, niin tulee ottaneeksi semmoisen tarpeettoman jumalallisen roolin siinä tiedostamattaan tietysti. <laughs> Että, ja siitä sen kanssa joudut taistelemaan ja tekemään töitä, että uskallat ottaa sen, oman, sen itselle tulevan valon, koska mun käsitys on se, että me ollaan tällaisia valon kanavia, niin kuin säkin olet sen valon kanava ja se sitä, sitä enemmän sitä valoa kulkee läpi ja tietoa ja viisautta, mitä... Parempi sulla itsellä on olla. Että se kanavan puhtaana pitäminen on se juttu. Se on se isoin työ. Ja kun se on puhdas, niin kaikki muu sitten vaan tapahtuu. Se, se tapahtuu niin kuin vaivattomasti ja kevyesti ja valoisasti. Tämähän on aika vahvaa vahvistusta siihen, mitä tässä on tapahtunut, koska mulla tuli toi, ton syksyn pikkukuoleman myötä Tuli se ymmärrys, että jos mulla ei ole itselläni hyvä olla, niin mä lähetän sitten sitä energiaa myös ympäristöön. Että mm. Kun mä jollain tavalla tunnen olevani niin kuin energeettisesti voimakas ihminen, että mulla on vaikutus myös ympäristöön. Niin mä huomasin, että silloin jos mulla itselläni ei ole hyvä olla, niin se säteilee. Ja mä tajusin, että se isoin rakkauden teko itseäni kohtaan on se, että mulla on hyvä olla. Ja esimerkiksi kun entisenä niin kun harrastajaurheilijana ja kehorakennusta harrastaneena, niin vuosikausia on tottunut rääkkäämään itseään ja olemaan tietyllä tavalla armoton itseään kohtaan. Niin se päättyi tuossa viime syksynä, että mä olin kaksi ja puoli kuukautta kokonaan treenaamatta, mikä oli ihan ennen kuulumatonta, ja mulla oli ihan superhyvä olla mun kehossa. Ja se lähti synnyttämään sellaisia asioita, niin kuin tämän kanavan. Ja Nyt mä oon uudelleen hieman kokeillut sitä jumppailua, mutta että siitä häviäisi se armottomuus, koska mä huomaan, että mulla on vähän semmoinen sudenkuoppa nimenomaan siinä periksi antamattomuudessa. Että se on mulla myös vähän semmoinen kruunu, se kärsiminen ollut tässä elämässä ja se, että asiat tulee vaikean kautta. Niin siitä mä yritän nyt niin kuin oikeasti opetella ulos, että mä osaisin vaan lillutella siinä niin kuin hyvässä värähteessä niin sanotusti. Joo, sellainen, sellainenhan tämä vuosi, vuosi nyt mitä suurimmassa määrin on. Että tämän, koko tuo, tuo prosessi, samalla kun se on, se on kuitenkin sitä, että sä luot rakennetta, sä luot semmoista selkeitä prosessia, joka, jonka kuuluukin olla vakaa, siinä kuuluu olla konkreettiset niin kuin, ää, rakenteet, pohja, perusta, eli tämä on perustan rakentamista, joka vaatii samalla, se vaatii niin kuin, kärsivällisyyttä ja justiin siinä tavallaan tulee se, että ei pidä yrittää liian paljon, liian nopeasti, vaikka sä sisimmässä tunnet, että tämä on niin kuin, niin kauhean merkityksellistä ja siksi se kuuluu se betoni kuljettaa sinne paikkoihinsa kaikessa rauhassa ja sitten, sitten myöskin surrata se sinne sillä lailla, että siitä tulee vakaata. Se vie aikaa ja se tuntuu hitalta, mutta nyt, nyt syntyy, syntyy niin pohja tulevalle 29 vuodelle, niin ei, ei kannata yhtään – murehtia siitä, että kuinka paljon nyt saa aikaan, koska se perustan rakentaminen, niin se ei näytä vielä talolta. Mutta sen päälle se talo tulee syntymään ja nyt, nyt riittää, että se intentio on kohdallaan ja äärimmäisen tärkeää on ylläpitää se semmoinen vakaa, semmoinen rauhallinen tekeminen ja tahti, koska se on, jos se sitä betoniakin kärrät viikon niin kuin yötä päivää, niin ei enää ole jälki jälkihyvää. <laughs> no, Muuten joutu... tiedän, tiedän, kuinka merkittävää on, että siellä on. Niin Joo, me, mä mä oon tässä otettu, ju, juuri kun... joutunut pitämään muutaman päivän tauon, kun oon esimerkiksi tätä sisältöä tuottanut tuossa, niin huomasin, että hupsan heijaa on mennyt kolme kuukautta tässä silleen, että ennen kaikkea niin viikonloppuisin. Et eipä ole hirveänä vapaahetkiä niin vapaa hetkiä ollut. Ja huomasin jälleen tämmöisen sudenkuopan, että sitten jotenkin, että pitäisi... Se on toi tasapainoilu on kyllä niin kuin... Se on haastavaa. En mä tiedä, onko se kaikille meille ihmisille, mutta itsellä ainakin. No toisille on haastavampaa kuin toisille. Joo, mutta mä nyt yritän muistaa, että 29 vuotta, eli mitä, mä oon 71, sitten, että sinne asti tehdään nyt pohjaa tässä. Joo, kyllä. Ja tuossa on, tämä on tämä Kiiron ja Merkurius ja sitten tuo tiedon välittämisen tehtävä, niin tuossa näkyy, että se on ihan tarkasti myöskin neljässä, neljässä sitten kuun solmuun. Ja kuun solmu täällä kartalla kuvaa, kuvaa tota edellisten elämien kiertokulkua, Tavallaan sitä, se näkyy tuossa leijonan merkissä, kymm, niin 16 astetta, sen Kiiron on 16 astetta, Merkuuris on 16 astetta. On, tämä on pyhää geometriaa myöskin tämä astrologia, ja silloin kun asteluvut menee noin tarkasti, niin se aina on merkittävää siellä kartalla. Eli täällä, täällä on niin kuin semmoinen iso merkitys tuossa jälleen syntymien kierrossa myös sillä, että se tasapaino säilyy sen oman, oman tiedon välittämisen ja oman terveyden välillä. Että selvästi varoittaa siitä tuo kuun solun asema, että, että, se, on, on pidettävä tekeminen ilon puolella. Tuo laskusolmu vesimiehessä, se vähän kuvaa sitä, että sä edellisten elämien aikana olet Tavallaan uhrannut itsees yhteisen hyvän nimissä, saanut siitä tietysti kunniaa ja mainetta, ja, mutta et vieläkin on vähän semmoinen, semmoinen ää, hel, helppo, niin alitainen pyrkimys siitä, semmoinen ajatus, että tämän yh, yhteisen hyvän ja tämän uudistuksen nimissä, niin mä, mä oon niin valmis tekemään enemmän. Ja sitten tuo nouseva, noususolmu leijonassa, niin on, on nimenomaan sitä ilolla tekemistä ja semmoista ilolla ja nautinnolla tekemistä. Joo, ihan, ihan, ihan siis äärettömän mielenkiintoista. Eli mä oon niin kuin vähän synkän kautta tehnyt ennen. Onko mä tehnyt tätä tiedottamistyötä sitten niin kuin ennenkin? Eli... Joo, olet, olet ihan varmasti. Sulla on pitkä tausta siihen. Okei, okay. ilmanko se tulee jotenkin niin helpon kautta. Sitten mm. kuitenkin siis, mä, mä uskon ihan vakaasti, että meillä on niin sielun muistissa sellaisia taitoja, jotka aktivoituu. Ja, ja kun ollaan sitten tietyssä paikassa tai oikeassa paikassa oikeaa aikaa, niin tulee vaan se muistuma, että hei mä osaan tämän asian. Tai tämä on mulle kauhean luontaista tai hirveän tuttua ja sille ei ole mitään niin kuin järjellistä selitystä. Mutta ne on mun mm. mielestä niitä niin kuin sielumuistista tulevia asioita. Ja tosi hyvä toi muistutus, koska mä oon meinannut vähän tähän sortua tässä niin kuin viime vuosinakin tämä itsen uhraaminen niin kuin yhteisen hyvän nimissä. Että mähän silloin, silloin vuonna 2021 esimerkiksi tein sellaisen videon, jossa mä niin kuin kritisoin tätä niin kuin kulttuurialalle suunniteltua koronapassia ja mä silloin tuota sanoin lähipiirilleni, että tämä on niinku tyhmin asia, minkä mä oon ikinä tehnyt elämässä, mutta et mun on pakko tehdä tämä. Ja mä tein sen, laitoin itteni likoon ja sillä tavalla julistin, että no, jos se passi tulee, niin mä en suostu tekemään enää mun työtä. Ja, ja tähän on ihan supertyhmää, ja se, sehän johti siihen, että mulla meni ihan fyysinen terveys oli mennä siinä, eli mä olin palaan niin kuin loppuun henkisesti täysin sen paineen alla, mihin mä olin itseni asettanut. Mutta mä ymmärrän, että mun täytyy itseni sysätä tämä niin prosessi käyntiin, että ainoastaan sitä kautta, että se oikeesti niin oli vielä fyysisen terveyden se niin kuin, ö, vakaumuksellinen päätös, niin se sysäsi mulla... Niin kuin, Tämän niin kuin puolitoista vuotta jatkuneen prosessin käynti. Joo, no, kiva kuulla. Toi kuulostaa just, just siltä, mitä toi kuvio yrittää kertoa. Eli, eli älä, älä uhraa itseäsi ihan joka hmm. hetkessä. Joo, no se ei se ole niin kunniakasta kuin mitä muistot kertoo. Joo. Tuleeko sulla vielä jotain mieleen tähän karttaan liittyen? No, siis e tämä oli e kyllä e ihan viel... äärettömän mielenkiintoista kuulla. Joo, ehkä sen verran vielä tuosta tulevaisuudesta. Niin 24 vuosi on sitten sellainen, kun Pluto on kolmiossa Jupiteriin, niin jotenkin se mulle se kuvaa sitä, että sul, sulle tulee tosi positiivinen, näkyvä paikka niin kuin tällaisessa. Niin sosiaalisessa tapahtumaketjussa, joko jossakin järjestössä tai systeemissä tai jossakin, että niin kuin se helpottaa ja, ja tosiaan tulee se, semmoinen tilanne, että sulla nimenomaan sulla on niin kuin mahdollisuus positiivisesti vaikuttaa menossa olevaan niin, kehityskulkuun, joka on sosiaalinen systeemi, se ei ole sun henkilökohtainen, mutta sä, sä olet, voit silloin tosi vahvasti vihkiytyä siihen, koska se, kun, se, niin kun se lupa annetaan, että okei, sulle on paikka täällä, niin sitten se 24 vuosi on sellainen, kun se paikka tulisi ottaa vastaan. En osaa sanoa, mikä se on, mutta kyllä se sulle sitten valkenee. Okei, eli nyt jos mulle mennä tulla semmoinen kärsimättömyys, niin mä ajattelen, että vuodessa tämä selviää jollakin tavalla. Joo. <laughs> Oi. Joo, kyllä. Kiitos ihan tosi paljon, Seppo. Siis tämä oli tosi, niin kuin, sanotaanko, että mä sain vahvistuksen aika moniin asioihin. Joo. Ja mä oon tuntenut monet nuo asiat, niin ymmärtänyt on menneisyyden ja jollakin tavalla tuntenut myös tuon tulevan, ja se on vähän hassua ollut, koska näköalaa ei ole ollut välillä, niin mä, oon, mä oon kuitenkin tuntenut, että jotain positiivista, jotain tosi hyvää on tulossa, ja se oma, oma paikka ja se tekemisen tapa niin on varmaankin vahvistumassa tässä lähiaikoina. Joo, mä oon sanonut tästä, että tämä astrologinen kartta niin on vähän, vähän sitä meidän uutta, uutta ulottuvuutta, eli tavallaan semmoista aikamatkustusta, että kun saa, saa jonkinlaisen, kun näet, tuntuu siltä ja mulle on kun niinku tällä symboliikalla, jota tämä astrologia pitää sisällä, niin se on hyvin loogista. Joten siinä on niinku niin, kuin vaan logiikka, kun, kun näet sitä, sitä tietyn sen logiikan sinne vuoden tai kahden vuoden päähän, niin se ikään kuin tulee suhu jo sisälle ja Totta kai sen, kun toi karttakuviot, silloinkin kun ne on haastavia, niin ne vie aina elämää eteenpäin, niin ihan kaikkeen, jos sen tietää, niin siitä, siitä pystyy saamaan enemmän irti, kun se siihen on tietyllä tavalla valmistautunut ja näkee, että mihin, millä tavalla, mitä positiivista se on tuomassa niin kuin sulle jos oltaisiin tehty kaksi vuotta sitten, niin mä olisin voinut sanoa sulle, että tämmöinen kahden vuoden tyhjyyden aika tässä on. Ja se olisi saattanut hiukan vaikuttaa siihen, miten sä koet sitä aikaa. Toden totta, noinhan se on. Et... Kyllä mä ehkä olisin pari vuotta sitten, kun sanonut, että sulla menee kaikki elämässä uusiksi ja ei ole mitään muuta kuin epävarmuutta ja tuskaa, <tum> <tum> niin se olisi kyllä ollut vähän rankka kuulla siinä hetkessä, että mä luulen, että tämäkin tuli täysin oikeas, oikeaan aikaan ja oikeassa hetkessä, kun nimenomaan tämä niin kuin uusi polku on syntymässä tässä ja mä oon jo kävelemässä sitä, niin tämä on Joo. omalla tavallaan semmoinen niin vahvistus että olet oikealla polulla. Kyllä. Tuota, kiitos tosi paljon tästä. Ja jos sä jaksat, niin tuota, puhutaanko vähän tästä niin kuin maailman tilanteesta ja tällaisista suuremmista sykleistä? Koska, Joo, mielellään. Ähm, Varmasti niin kuin todella monet ihmiset on pohtinut viimeisen kolmen vuoden aikana, että mitä täällä maailmassa tapahtuu, miten tämä meni näin sekaisin, mihin se hävisi se turva, että, koska keskustelut, mitä mäkin on käynyt monien ihmisten ja vaikka sosiaalisessa mediassa seuraajieni kanssa, niin ihmiset on monesti sellaisessa suuressa hämmennyksen tilassa, että miten tämä on mahdollista, että näin suuri tämmöinen myllerryksen aika tuli yhtäkkiä ja se, että kun tässä ei ole niin näköpiirissäkään ollut semmoista niin rauhoittumisen aikaa, että oli tuo valtava epidemiatilanne ja puoli maailmaa kiinni ja siitä siirrytään tämmöiseen sodan ja epävarmuuden runtelemaan maailmaan ja tuntuu, että siellä on joku seuraava vaaratekijä nurkan takana, niin... Mikä sun mielestä on tämä astrologinen tulkinta? Minkälaista aikaa me eletään ja mikä tämän ajanjakson on käynnistänyt? Joo, siis tuossa äh, tällainen äh, tsarahustralainen ennustus puhuu tällaista kultaisesta rodusta, joka on niin kuin, tulossa tänne. Että kreikkalaiset kirjoittajat, kaikki viittaa kultaiseen rotuun, mutta... Sitten sitä on vähän muutettu. Mäkin olen käyttänyt sitä nimitystä kulta, kultainen aika tai kulta-aika. Käytännön elämässä se tarkoittaa, että ihmisille on syntynyt ja syntyy koko ajan aivan uudenlaisia henkisiä kykyjä. Parantajan lahjoja avautuu, näkijän lahjoja avautuu. Sarahustalainen ennustus sanoi, että on, on aik alkamassa tällainen. Yltäkylläisyyden aika. Ollaan siirtymässä elämään, jota riidat ja tarpeet ei niin kuin vaivaa. Tämä on, on mielenkiintoista. Tässä on kysymyksessä tällainen, jos puhutaan pitkistä aikasykleistä, niin tällainen sanotaan, tuhansien vuosien mittainen kierros on päättymässä nytten. Ja tähän on piirretty, tässä on kuva Sipulan ennustukset, jossa on USA dollarista kuva. Ja siinä on toi, ää, sen, siellähän on toi pyramiidin päällä tuollainen katekivi, sanotaan niin jotkut kutsuu kultaiseksi katekiveksi, mutta siellä on toi silmä, kaiken näkevä horuksen silmä, joka on siinä mukana, niin kun USA, perustettiin 1756, niin se näkyy se perustamisvuosi kirjoitettuna tuonne pyramiidin ensimmäiseen kerrokseen, eli ensimmäiseen katuniin. Katunihan oli aika jakso, jota silloin käytettiin, eli 19,7 vuotta. Ja näitä kerroksia on tuossa 12. Ja jos lasketaan ne katunit, katuneiksi, niin tullaan vuoteen 2012, joka on viimeinen tuollainen kerros ennen sitä ennen sen kultaisen katekiven niin laskeutumista. Ja tämä kulta-aika tai kultaisen rodun syntyminen tapahtuu USAan dollariin piirretty mytologian mukaisesti vuosina 2012-2032. Ja jos sä mietit, wow. että miten, miten USA perustajat on 250 vuotta sitten, miten ne on voinut olla tietoisia tästä ajasta, jota me nyt eletään. Mitä se oikein tarkoittaa, mihin sen kanssa pyritään ja Tuostahan tulee tuossa uusaan dollarissa olevasta kuviosta ja niistä sinetistä, niistä kirjaimista, jotka siellä on kuusi sakaraisen tähden muodossa, niin siitä syntyy sana Mason, ja, eli vapaamuurarit, joka että se on niin täynnä symboliikkaa tämä koko kuva ja koko seteli. Joka, joka tosiaan alun perin tämä kuva on ollut USA-vaakunassa silloin, kun USA on perustettu. Miten niin, sä että... näet, se tähän, tähän liittyen juuri, kun tämä maailman on saanut ihmiset niin kuin kysymään, että onko tämä niin kuin, tavallaan sovittu jossain, että mihin tätä maailmaa viedään, onhan tästäkin kirjoituksia, että on semmoinen suurin piirtein satavuotissuunnitelma, että minne, min, minkälainen maailma me halutaan luoda. Mutta onko tässä myös niinku astrologiaa, onko he tienneet, mihin tämä maailma on menossa, vai onko se tämmöinen systemaattinen suunnitelma luotu ja sitten niinku oikeita ää, ajankohtia käytetään sitten tiettyjen asioiden toteuttamiseen? Ja nyt kun on seurannut tätä tapahtumien kulkua astrologisesti, niin jotenkin tulee semmoinen tunne, että joo, no kyllä siinä jonkinlainen, onko silloin jo katsottu näitä kuvioita, mitkä tuolla taivaalla on. Et mulle, mulle on tullut semmoinen tuntuma, että me ollaan siirtymässä niin vaan korkeampaan värähteeseen tai korkeampaan tietoisuuteen. Jotkut käyttää jotain 5D ilmaisuja. Mä, ei näin ilmaisulla ole niin väliä, mutta mä tunnistan itsessäni semmoisen kokonaan uudenlaisen herkkyyden ja uudenlaisen kokemuksen tästä kaikesta, jolloin niin tämä ympärillä oleva materiaalinen maailma niin, se, niin, niin, täydellisesti menettää merkityksensä, niin kuin siellä ei olisi enää mitään. Mä, mäkin olen viimeiset, viimeiset, kuukaudet niin mennyt sellaisissa angsteissa ja käyt käyttänyt ammattilaisten apua pysyäkseni järjissäni, että justiin siksi, niin kuin siksi, että ei ole en, niin kuin elä mitään selitystä. Kaikki on hyvin niin kuin konkreettisesti materiaalisesti ja silti tulee semmoinen käsittämätön tyhjyyden tunne. Onko Mut se kollektiivista mit... tuo tyhjyyden tunne, mikä tällä Joo. hetkellä on, koska tuntuu, että sitä on monilla ihmisillä sitä arvottomuuden ja merkityksettömyyden, ja mäkin puhuin siitä pikkukuolemasta, että hyvin semmoinen, ei, ei, ei se nyt masennus ole, mutta siis semmoinen niin jopa lohduton olotila mm. on käynyt tuossa niin kuin viime kuukausina. Nyt musta tuntuu, että se on kääntymässä, mutta niin aika semmoisen synkän veden läpi jotenkin tuntuu, että ihmiset on kävellyt tämän kuluneen talvikauden aikana tässä. Kyllä. Minulla on se tunne, että me ollaan valmistautumassa siirtymään siihen valo, valoruumiiseen tai sateenkaariruumiiseen tai semmoiseen korkeamman tietoisuuden kehoon. Ja si, Siitä puhutaan, että sarahustelulainen ennustus ja Sibullan ennustukset myös. Mut tämähän, tässähän tulee niinku semmoiset mielenkiintoiset aika, aikajaksot, eli jos miettii ihan tätä prosessia, missä me nyt ollaan, niin 2019 vuonna mä pidin tuolla hengen ja tiedon messuilla luennon, luennon siitä, että mitä vuosi 2020 pitää sisällään, koska se on, se on astrologiselta energialtaan merkittävämpi kuin mitä kukaan meistä elossa olevista ihmisistä on päässyt kokemaan. Ja mun nähdäkseni tosiaan ihan tällaisilla niin vuosisatojen mittaisella syklillä niin äärimmäisen merkityksellinen alkamisajankohta, kun Pluto, Saturnus ja Jupiter oli kaikki konjunktiossa keskenään sen vuoden ajan. Ja silloin Plutohan on elämän ja kuoleman planeetta, joka kun Saturnus kuvaa valtioiden välisiä rajoja ja Jupiter kuvaa niin tällaista kehitystä, laajentumista, myöskin varmaan niin teknistä kehitystä, mutta ennen kaikkea myöskin hyvinvointiin liittyvää semmoista kehitystä. Ja nyt kun Pluto oli yhtymässä niihin molempiin ja ne oli yhtymässä keskenään 20 vuoden aikana, toi, tämän käynnistyi ihan tammikuussa 20, Pluto ja Saturnus oli tarkasti yhtymässä, niin siitä se oli niin semmoinen alkamisajankohta tällaiselle kuoleman pelille. Että kun se on elämän ja kuoleman planeetta, niin, niin kuin silloin tunnistin sen täällä sisällä, että okei, että nyt, nyt, lähtee, nyt lähtee tällainen kuolemanpeli käyntiin. Ja kerroin siitä siellä luennolla, että tämä on enemmän kuin meidän olemassa, enemmän kuin ensimmäinen ja toinen maailmansota, Tämä on mittasuhteiltaan jotain vielä valtavan paljon sitä suurempaa. Ja, se, ja tämä on niin käynnisty 2020 tämä ajanjakso. Joo, kyllä. Kauan tämä kestää? Sitähän ihmiset pohtii, että niin kuin helpottaako tämä missään vaiheessa tämä ajanjakso, no, mitä me eletään. Joo, kun mulle siis tämä 2012-2032 aikaväli, niin mun, käsityksen mukaan me on sukellettu nytten, me ollaan aika lailla siellä pohjalla. Ja 32 vuoteen mennessä me, on, me ihmiskunnalle on tapahtunut se transformaatio, joka noissa tosi monissa ennustuksissa on kerrottu, raamatun ilmestyskirja mukaan lukien. Niin, äh, Tämä helpottaa koko ajan kaikille niille, jotka pääsee katsomaan tätä prosessia vähän ulkopuolelta. Mutta, mutta kaikki ne, jotka on, on niin ton median tiedon varassa, niin sukeltaa edelleen, koska siellä, sieltä ei tule, sieltä, siellä tavallaan ohjataan kohti pelkoa syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle. Ja meillähän ei ole mitään pelättävää, ei mitään. Sen, sen tajoaminen, että me ollaan jotakin, me ollaan niin, kuin niin suuria olentoja täällä, meissä on sellainen henkinen lataus ja voima. että Ei meidän tarvitse pelätä tällaisia maallisia asioita, ei mitään viruksia, ei sotaa. Ei niin kerta kaikkiaan mitään niin kuin sillä tavalla, että se hallitsisi meitä ja estäisi meitä ajattelemasta meidän omilla aivoilla ja estäis meitä elämästä, meidän omaa elämää, sillä tavalla, kun se itselle tuntuu parhaalta. Et sen pelon avulla Joo. meidät saadaan elämään sitten muitten toivomalla tavalla. Toi on niin jännä, kun mä tunnistan niin kuin hyvin voimakkaasti, kun mä sua kuuntelen, niin 2012 mulla alkoi joku semmoinen... Siitä alkoi jälleen semmoinen joku iso, semmoinen henkinen metamorfoosi, josta mä sanonkin, että se on ollut tosi lempeä mun kohdalla. Että se on silleen tasaisesti edennyt, että nyt sitten nämä niin kuin viime vuosien sykäykset on tullut tässä. Mutta se on niin semmoinen kasvuprosessi, joka on saanut tapahtua ihan rauhassa. Ja se, mikä mut on yllättänyt tässä maailmanajassa, niin se pelottomuus ja se varmuus, mitä mä koen sisällä. Että jossakin kohtaa huomasin, että kuoleman pelko on hävinnyt. Tai sitä ei sillä tavalla. Tietenkin, jos mulle niin kuin annettaisiin nyt niin kuin viisi minuuttia elinaikaa, niin totta kai sieltä nousee aika paljon asioita. Mutta se ei ole semmoinen huoli, kun jotenkin se, niin kuin se samaistuminen kehoon on niin kuin vähentynyt ja semmoinen samaistuminen siihen kuolemattomaan henkeen on lisääntynyt itsellä. Niin sen myötä tulee juuri tuo, että olkoon maailmassa mikä tahansa tilanne päällä, niin mä en kanna huolta siitä. Ja, väl, ja välillä ihmiset on pitänyt mua ihan hulluna, että niin kuin, et, kauanko sä aiot asua kaupungissa tai pelottaa, kun sua toi sotaa? ihan jotenkin niin kuin epärelevantteja kysymyksiä suorastaan. Ja se on vaan se syvä mm. sisäinen varmuus, että ei tässä ole mitään pelättävää eikä mitään hätää. Jep. Joo, kyllä. Se on tuossa on mielenkiintoisia juttuja siitä, että on puhuttu siitä, että milloin tämä nyt koittaa tämä kulta-aika, niin tällainen, siitä on tällainen Edwin Bernbaum kirjassaan The Sampala niin kertonut, että silloin kun Aurinko Kuu ja Jupiter kohtaa samassa kvadrantissa kuin tissia tähdistö ja tissia tähdistö on sirius. Tällainen päivämääräkin on olemassa 26.7.2014. Mutta 2014 vuosi oli niin kuin meidän astrologien näkökulmasta katsoen niin kuin ihan valtavan merkittävä vuosi. Että tässä on niin kuin, äh, dia myöskin tai äh, tämä siitä vuosi 2014 ja suuri risti. Että silloin oli taivaalla ää, suuri risti. Pluto, Jupiter, Mars ja Uranus oli kaikki niin asteelleen suuressa ristissä, eli ne, neljössä keskenään ja totta kai sitten ne keskinäiset oppositiot kanssa. Ja tästä, tästä keskusteltiin astrologien palstoilla kyllä kovasti, että mikä, syntyykö tästä maailmansota, nälänhätä, mikä tämä oikein voi olla tämä 2014 vuoden prosessi. Ja sitten siihen liittyi, silloin oli 2014 vuonna oli tämä neljä veristä kuuta peräkkäin ja niiden välissä täydellinen auringonpimennys ja sitten oli muitakin. Mä en käy niitä läpi, se veisi liikaa aikaa, mutta sanotaan, että oli monia muita profetioita, jotka liittyivät vuoteen 2014. Ja sitten mä tein, tein sitten kartan, kartan silloin jo, kun kävi selville, että mitä mitäs oikein on tapahtumassa tuolla krimillä, niin tein kartan sitten yhdistin Puuttinin kartan tähän suuren ristin karttaan. Ja siitä, siitä sitten tietysti selvisi se, että Putinin syntymäkartan aurinko on asteelleen samassa paikassa kuin tämän suuren ristin Mars, eli se sodan laukaiseva tekijä, kun Mars on liipasin. Ja taas tämä symboliikka on niin kuin uskomatonta, se on se on niin kuin täysin uskomatonta, että miten toi voi tohon mennä, koska siinä, siinä täytyy niin kuin syntyä just johonkin tiettyyn aikaan ja, ja tosiaan niin kuin se näin silloin jo 2014 vuonna, niin mun tun, tunnelma oli tosi vahva siitä, että Putin on asetettu, että asetettu tähän tehtävään ja sitten tietysti ihmettelin jälkeenpäin, että no, eikö siitä nyt syntynytkään mitään. Mutta siitä 2014 vuodestahan käynnistyi se, mikä nyt on niin kuin ma, jo, jo niin kuin laajentunut maailmansodaksi. Eli meillähän on menossa kolmas maailmansota, aivan päivänselvä juttu. Ydinaseet on siellä laukasua vaille valmiita. Eli, eli tästä käynnistyi todella käynnistyi tos, ajoan niin hurja prosessi, jonka nyt ymmärtää, että okei, no näinhän se meni. Ja sitten jos niitä katsoo ihan tuota vaan Putinin karttaa, mä en ota mitään kantaa siihen, että onko se niin kuin hyvä vai paha tyyppi, mulla ei ole mitään, mitään niin kuin valmiuksia sanoa siitä yhtään mitään, mutta astrologisesti kun on selvillä hänen niin kuin tarkka syntymäaika, niin toi, hänellä on Pluto tarkasti tuolla keskitaivalla eli uran ja ammatin ja se missio pisteessä tämä on perinteisesti hallitsijan kuvio. Sellainen, jonka tehtävänä on hallita joukkoja, hallita tapahtumia. Ja mielenkiintoista on tietysti se, että Venäjän federaation kartalla on myös Pluto tarkasti siellä keskitaivaalla. Ja nämä ovat vain tämmöisiä merkkejä. Mun ei tarvi ottaa kantaa, kuka tekee oikein ja kuka tekee väärin. Mutta astrologina mun on pakko nähdä yhteys, semmoinen kosminen yhteys näiden tekijöiden, eli tämän herra Putinin ja sitten Venäjän, Venäjän kartan ja sen, että mikä, mikä vaikutus Venäjällä on tällä hetkellä näihin maailman historian tapahtumiin. Eli voitaisiko sanoa sillä tavalla, että niin kun astrologian puitteissa, niin tämä on vähän niin kuin lukkoon lyöty, että Tämän asian täytyy mennä tällä tavalla. Joo. Joo. Kyllä. Että mä uskon, että samalla tavalla kuin sulla on se voimakas intentio tehdä, mitä sun kuuluu tehdä, niin samalla tavalla se on näillä, jotka näitä juttuja pyörittää. Ja tämän kuvion osalta on tietysti Putinilla. Mutta, mutta uskon, että tämä on tässä, kaikki, kaikki tekijät on sitten jotenkin niin oikealla paikallaan että ei ole mitään syytä tuomita, tuomita ketään, ei, ei tuomita sen paremmin meidän presidenttiä tai pääministeriä niin kuin siitä, että mitä, mitä ne tekee tai mitä tapahtuu, koska ne, ne tekee sen, mikä heidän niin kuin jollain tavalla niin kuin kuuluu tehdä. Et se, mitä me voidaan tehdä ja mitä tämä aika mun mielestä meille opettaa ja mitä tämä värähtelytaajuudessa kohoaminen tarkoittaa, on se, että minä, minä ja sinä ja jokainen, joka haluaa olla mukana tässä, että me lopetetaan se sotiminen ja, ja syyllistäminen, että tämä on niin meidän käsissä, että me eletään rauhassa ja toteutetaan sitä meidän läheisiä kohtaan. Oli he venäläisiä, ukrainalaisia, kiinalaisia, amerikkalaisia, ihan sama. Kaikki on ihmisiä, kukaan niistä ihmisistä ei ole. Tämän, tätä prosessia käynnistämässä eikä toteuttamassa, Sie, siellä, on, siellä on ehkä sellaisia tyyppejä, jot, jotka niin kuin tietämättään, tai eikä me voida niin kuin selvittää niitä syitä ja syntyjä, että miksi joku jotakin tekee, mutta se, että meillä on alkamassa tämä valon ja vapauden aika, niin se lähtee varmasti meistä. Ja Mun mielestä sä oot yksi, yksi iso tekijä siinä kun sä pidät tätä podcastia ja vedät näitä juttuja, tuot näitä asioita esille. Ja ne, ne mitä mä oon nähnyt ja tiedän, että on tulossa, niin kaikki on rauhan rauhantekijöitä. Siellä ei ole sodan, sodan lietsojia niin kuin mihinkään suuntaan. Jännä, kun puhut tuosta siis. Mä jollakin tavalla, teettekö se tuossa viime kesän lopussa, olikohan jotain elokuuta? niin mulla tuli ihan henkilökohtaisena oivalluksena semmoinen, että mä oon väsynyt sotimaan. Koska myös tämä maailman aika on ollut täynnä syyllisten etsimistä ja välillä tuntuu, että ihmiset on kauhean voimakkaissa blokeissa ja mulla tuli semmoinen empatia ja ymmärrys vaan kaikkia kohtaan. Ja mulla tuli ihan semmoinen Täydellinen niin kuin lopahdus, että mä en jaksaisi olla enää tässä maailman näytelmässä edes mukana. Ja mä pidin useamman kuukauden taukoa, että mä en yksinkertaisesti jaksanut niin kuin, edes ottaa kantaa näihin maailman asioihin. Ja nyt mä oon niin kuin, pikkuhiljaa raahautunut uudelleen juttelemaan näistä, mutta näen hyvin samalla tapaa, että meillä kaikilla on se oma tehtävä tässä kummallisessa paletissa, mikä tämä maailma on, ja, ja kaikki sielut on tekemässä niitä omia oppiläksyjään täällä, ja kaikki tapahtuu jollakin tavalla ihan täysin oikein, vaikka ne tässä maallisella tasolla näyttäytyisi ihan hirvittävinä nämä asiat, ja raskaina, Niinpä. niin se kuitenkin, tämän kuuluu mennä tällä tavalla tämän kokonaisuuden kannalta. Joo, Et sitten niin kuin vaaleista vielä ja Suomesta ehkä. Totta kai, mennään Ihan vaaleihin. <coughs> niin, niin en, ensinnäkin Suomen kartalla näkyy se, että meillä, meillä on tämmöinen äh, niin tosi huikea heräämisen aika kak ensi, vuodena, ensi vuoden puolella, että silloin näyttää siltä, että me tar tullaan tarvitsemaan toisiamme valtavan paljon enemmän, että se näyttää Suomen kartalla tosi erittäin haasteelliselta se jakso. Siellä on ollaan, niin kuin, tavallaan pelataan jotenkin minimiresursseilla. Ja sehän ei ole, siinä ei ole mitään negatiivista. Se on vähän niin kuin sanottaisiin, että nyt seuraava viikon ajan niin sataa paljon lunta. Ei se ole sen kummallisempaa. Mutta, mutta taas se, että tiedetään, että sellainen jakso on tulossa, niin sitä taustaa vasten myöskin ehkä näillä vaaleilla on aika iso merkitys ja sillä, että suuntaan, mihin suuntaan lähdetään meneen, aletaanko lopultakin miettimään ja ajattelemaan asioita niin kuin ihmisen kannalta vai puhutaanko vain taloudesta, joka, että kun saadaan talouskuntoon, niin ihan sama, mitä ihmiset voi, ei sillä ole mitään, mitään väliä sitten, että, että mitä tapahtuu ja Mut mun on, mä haluan avautua tässä myöskin. Sä oot avautunut, avautunut kiitettävästi, niin mä haluan avautua myöskin vaalien osalta. Et mähän on ehdokkaana tuolla Uudenmaan vaalipiirissä. Ja mulla se, se tuli se ehdokkaaksi asettautuminen, niin se syntyi tuolla kristallipuolueen tapahtumassa. Siellä tuli niin lämmin ja hyvä fiilis. Ja täällä sisällä tuli niin vahva tunne, että mä, mä haluan, no nyt mä haluan olla mukana. Ja en, en niin tarkemmin ymmärtänyt, että miksi. Ja nyt, nyt, kun tällainen tämä vaali touhu tässä on niin kuumimmillaan, ja mä katselin tuon pienpuolueiden vaalitentin, ja, ja siellä, siellä niin näin tuon lyytikäisen juhon esiintymisen, ja, ja joka vakuutti minua aivan hurjasti. Ja mulle tuli, mä niin tajusin hetkessä, että että mä haluan olla Juhon astrologinen tiedonantaja mahdollisesti jatkossa. Ja välitän sellaisen tiedon kaikille, jotka, jotka on niin kuin sitä mieltä, että he, on, he niin voisivat äänestää mua. Niin mä haluan olla rehellinen jo ehdokkaana ollessani siitä, että ei se nyt tuntuu siltä, että se ei ole mun sydämen asia olla eduskunnassa. Mutta musta tuntuu, että se on Juhon sydämen asia. Ja mä, mä niin tein, suosittelen vahvasti, että jos, jos haluatte auttaa mua ja olla mukana ja osoittaa, että astrologiallakin on jotain voimaa tässä maailmassa ja elämässä ja, ja Suomen tulevaisuudessa, niin äänestäkää Juho. <laughs> Eli 438 se numero. Ja tämä tulee niin vahvana. ja, ja Mua pelotti hirveästi niin kuin, tehdä tällainen ratkaistu tai päätös, koska mähän, mähän jo, mä oon tällainen, että mulle merkitsi, se, niin kuin, merkitsi jo se, että jos mä saan ääniä, paljonko mä saan, saan ääniä siellä. ja Kaikkea sellaista täysin niin kuin järjetöntä, sellaista, sellaista, josta mä en nyt tällä hetkellä tykkää yhtään, niin... Mulla, mä tiedän, että mulle on tapahtumassa isoja asioita, mutta mä kaikin mahdollisin tavoin mä toivon, että mä saan jatkaa jotenkin tämän tehtävän ja tämän työni parissa enkä eduskunnassa. Vau. Wow. Tuota, mähän voin kertoa niin kuin ihan vastavuoroisesti. Mähän on tehnyt noita niin kuin jonkin verran politiikkaan liittyen tosiaan ulostuloja ihan silleen, että Musta on niin tärkeetä keskustella asioista ja esimerkiksi siitä, että pystyykö tuota systeemiä niin kuin, muuttamaan vai onko se systeemi niin läpimätää? Ja mulle ei myöskään itselleni ollut helppo päätös jäädä ulkopuolelle, koska tosi monet ihmiset sanoi mulle, että oothan sä eholla ja oothan sä lähdössä ehdolle. Ja mä tosi niin kuin, vahvasti jouduin kysymään itseltäni, että mikä se on se mun sielutehtävä ja niin järjettömälle kuin se jotenkin vaikuttikin, niin mulla oli semmoinen, että mä en pysty sieltä rakennuksesta käsin tekemään sitä niin kuin mun tehtävää, mitä varten mä oon tänne tullut. Ja niin kuin tuossa katsottiin tuota mun karttaa, niin se ei ole vielä täysin mulle itsellenikään selvillä, mutta jollakin tavalla mä tunnistan, että mä en voi ajaa itseäni semmoiseen nurkkaan, jossa mä en pystyisi toteuttamaan sitä. Niin mm -hmm. ihan täysin älytöntä todeta, että no en, en mä tässä niin kuin nyt ole mukana. Mutta se vapauttaa energiaa johonkin muuhun sitten. Ja kyllähän, Kyllä. kyllähän tämä, niin kuin olen sanonutkin, että kyllähän tämä semmoinen iso mahdollisuus on nyt niin kuin, si, sitä muutosta laittaa eteenpäin. Että nyt ihmisiä kuullaan ja nyt ihmisillä on mahdollisuus äänestää ja sitten me nähdään huhtikuun alussa, että minkälaisen polun tämä kansa valitsee. Hmm. Tuota, Kyllä. Mille se näyttää astrologisesti toi vaaliaika? osaksi siitä sanoa vielä mitään tässä vaiheessa? Joo, no kyllähän mä katsoin, katsoin tietysti äh, kartan sille hetkelle, kun kaikki äänet on annettu. Ja se, se näytti, se näytti joku hyvältä se kartta, se näytti tosi kauniilta. Ja sitten mielenkiintoista, että siellä sen päättymishetken kartalla niin oli pallasateene, tämä viisauden jumalattaren symboli, oli siellä keskitaivaalla, eli siellä mission pisteessä. Ja siellä pallasateinen sen hallitsijan sauvan kärjessä vuori kristalli. <laughs> Mulle tuli siitä vielä, että ei hitsi, että onko tämä tässä niinku kristallipuolueelle joku viestintä sanoma, kun se on siellä. Mutta siis lohdu, lohdulliselta näytti niin kuin se kartta, ei, ei dramaattiselta. Et mitä, mitä sitten, eihän se niin kuin sen enempää kerro, ei siitä kovin paljon saa irti eikä, eikä osaa niin kuin sovittaa minnekään, mutta näyttäisi, siltä se niin kuin näyttäisi, että jos siitä syntyy joku neljän vuoden jakso, että se kumminkin vaikuttaa tervehdyttävältä jaksolta. Toi on varmasti lohdullista kuulla ihmisille, että kuitenkin silleen nimenomaan tervehdyttävä jakso eli mm. sitä u uutta kohti ja mä luulen Joo. myös, että sekin on helpottava se tietoisuus, että kun me nyt kollektiivina ollaan kävelemässä sinne kohti 2030 lukua, niin tämä ehkä pikkuhiljaa helpottaa tässä jossakin vaiheessa. Tuota... Kyllä, helpottaa ihan, ihan niin kuin isommassakin mittakaavassa kollektiivisesti, kun me mennään eteenpäin 25, 26, 27, niin ne on, ne on niin kuin astrologisesti koko ajan niin kuin vahvempia, valoisampia, kevyempiä jaksoja. Kosmiset, kosmiset ja sitten nämä sosiaaliset planeetat on, on keskenään koko ajan paremmissa kuvioissa, kun me mennään eteenpäin. että Nämä on ollut. Tämä oli dramaattisin vaihe tämä 2020, siitä niin nyt alkaa olemaan sitten, ja niin kuin tähän asti, mutta nyt alkaa olemaan niin kuin lempeämpää ja semmoista kehitykseltään positiivisempaa aika sitten kollektiivisesti. Nämä, nämä on tosi kauniit ja hyvät sanat tähän. Loppuun. Meillä on aika tämmöinen jykevä melkein puolitoista tuntinen tässä kasassa. Tietenkin mä voisin kysyä sulta samaan kuin mitä mä oon kysynyt kaikilta aiemmilta vierailta, että äh, mitä ajatuksia sä haluaisit jättää väärin podcastin katselijoille ja kuuntelijoille tähän loppuun vielä? Joo, mulla on, mulla on tähän ihan semmoinen perusjuttu, perus jota mä pidän ihan valtavan merkityksellisenä. Ja se on se, että, että ainoa asia, joka tekee meidän elämästä vaikeata ja josta itsekin olen kärsinyt ja kärsin tietysti vieläkin koko ajan, niin on syyllisyys. Syyllisyyden tunto siitä, että mitä mä oon tehnyt. Ja kaikkein pahinta on syyllisyyden tunto siitä, että mitä nyt mahdollisesti on tekemässä. Ja se mun, mun viesti on se, että meillä täällä sisällä meillä on sisäinen tieto, sisäinen viisaus siitä, että ei me tehdä koskaan, ei koskaan eikä ikinä eikä kukaan tee vääriä asioita. Sitä ei pidä sillä tavalla miettiä. Et voi vaan miettiä sitä, että miten mä suhtaudun tähän ja tähän asiaan, jotka tapahtuu. Ja tajuta se, että mä tiedän, mulla on sisäinen tieto, miten mä suhtaudun siihen ja mä teen sen aina oikein. Että Janne Laakson sanoin, on kolme asiaa, jotka on niin merkityksellisiä niin kuin oman itsen kannalta. Ne on luottamus, luottamus ja luottamus. Tämä on oikein tärkeä ja hyvä muistutus. Toki myös laitetaan sun yhteystiedot tuonne kuvauskenttään, mutta jos ihmiset haluaa esimerkiksi tilata sulta tulkinnan, niin miten se onnistuu parhaiten? No, kirjallisia tulkintoja löytyy tuolta www.astro.fi-sivulta. Ja kun sinne, sinne kirjautuu, kirjautuu, sitten mun sähköpostien vastaanottajaksi, niin mä välitän aina tietoa siitä, että milloin mulla on henkilökohtaisia tulkinta-aikoja varattavissa. Ja ni, niitä ei ole kovin paljon ja ne menee tosi nopeasti. Sinne. Mutta seuraavat ajat vapautuu vasta joskus tuolla huhtikuun Huhtikuun puolivälin jälkeen, että sitä ennen, nyt multa, multa ei kannata edes kysellä aikoja, koska niitä ei nyt ei ole. Enkä mä, enkä mä anna niitä siitä eteenpäin. Mä elän kumminkin tämmöisellä lyhyellä, lyhyellä sektorilla tätä elämää eteenpäin. Se on oikeastaan ihan viisasta. Mä oon oppinut ihan samaan, että ehkä kuukauden mä hahmotan eteenpäin, mutta ei myöskään kannata jotenkin lukita liikaa sitä tulevaa niin kuin liian kauas. niin Sen mä tässä oon oppinut. Tuota, hyvät katsojat, jos te tykkäsitte tästä mun ja Sepon juttutuokiosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja jätä toki lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla herästästä meidän juttutuokiosta ja astrologiasta. Ja totta kai, jos sulla on vierastoiveita, niin niitä voi esittää myös tuonne kommenttikenttään. Kiitos Seppo ihan tuhannesti, kun ennätit mukaan, ja mä luulen, että tämä on aika hieno ja jykevä paketti katsojille ja kuulijoille. Selvä, kiitos paljon. Joten ei muuta kuin nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!